Oikein hyvää huomenta ja hyvää joulua. Kello on aika vähän, kohta lähdetään töihin. Kyllä, valkoista joulua vaan. Toivottavasti sielläkin on valkoinen joulu. Kertokaa kommenteissa, että onko Suomessa lunta. Täällä on lunta ihan kiitettävästi, mutta aika paljon on satanut myös vettä. Mä olin suunnitellut vaikka mitä siistejä ulkokuvauksia, mutta koko ajan tuntuu tulevan jotain taivaalta, niin nyt kuvataan sisällä. Duunipäivä oli melkoinen hässäkkä, koska lunta oli tullut niin paljon, niin koko kaupunki oli ihan sekaisin. Tuotteissa oli tosi paljon laskuvirheitä ja lisäksi mun kännykkä hävisi. Duunikännykkä, mikä oli tosi nolo juttu, mutta onneksi sit joku oli löytänyt se hangesta. Me saatiin se takas, niin onni onnettomuudessa. Tässä on nyt samalla kertaa tullut jotenkin tosi paljon epäonnea monien juttujen kanssa. Esimerkiksi mun kengät hajos, ne molemmat päästään vettä sisään. Mä oon ollut duunissa nyt snoukkamonoilla, mikä ei ole ihan ideaali, mutta yllättävän nopeasti siihenkin tottu. Asuntoauton kanssa on ollut tosi paljon ongelmia, mutta ennen kuin paneudutaan niihin, niin keitetään kahvit. Kahvia viinilasista. Mä dikkaan. Tässä on jotenkin fiilistä. Tää on hyvä vinkki, että jos sattuu olemaan vaikka kahdestaan jonkun kivan tyypinkaan, niin tää tekee aina vaikutuksen. Mutta olin sanomassa, asuntoauton kanssa on ollut ongelmia, kojelaudas syttyi valo, että jarrupalat on kulunut ja ne pitää vaihtaa. No, ne tulee vaihdetuksi, kun mä ajan seuraavan kerran vuorta alas. Toivottavasti ne kestää se alasajo. 45 minuuttia pelkkää alamäkeä. Herran haltuun. Sen lisäksi jääkaappi ei ole toiminut enää pitkään aikaan, että se vähän viilenee, mutta aika väsähtänyt. Ne ongelmat alkoi jo kesän lopulla, mutta jotenkin mä oon pärjännyt. Välillä se aina innostuu, kylmenee vähän enemmän, mutta nyt siitä edellisestä innostumisesta alkaa olla jo vähän aikaa. Lämmitys oikuttelee myös. Nyt tää mökki on lämmin, mutta saa nähdä kuinka pitkään. Onneksi sitä lämmitystä voi käyttää sekä kaasulla että verkkovirralla. Ja joulupukille kiitos, että sähköpuoli toimii, mutta se kaasupuoli oikuttelee. Se aina toimii, ei toimi, mutta täällä saa auton pistokkeeseen, niin mä pärjään. Silloin kun sitä käyttää kaasulla, niin erityisesti öisin se mielellään lakkaa toimimasta. Ja kun joutuu herää siinä 20:04 jääkylmästä mökistä, niin #vanlife. Se on muuten hurja tilanne, kun laittaa illalla herätyskelloa soimaan ja se ensimmäinen numero on 3. Todella absurdi fiilis. Mua ei sinänsä aikaiset aamut haittaa. Viime aikoina on nyt kyllä päivisin väsyttänyt aika paljon, vaikka on mennyt nukkuun jo 9, mutta se ei kyllä riitä, pitää mennä vielä vähän aikaisemmin. Mutta ei siinä vielä kaikki. Putket räjähti. Ilmeisesti sinne on jäänyt vettä johonkin mutkaan ja se on jäätynyt, laajentunut ja sit rikkonut ne putket. Mä kyllä tyhjensin vesisäiliöt ennen pakkasia, mutta jotain sinne on nyt näköjään kuitenkin jäänyt ja nyt sit kärsitään. Lähdetään katsoa, jos sitä sais korjattua. Se vuotokohta on ihan tässä kraanan juuressa, eli pitää jotenkin päästä käsiksi tonne taakse. Tadaa! Tää putki tässä on ihan ok, se on ton lavuaarin poistoputki, mut se kraanan putki, mikä vuotaa, niin se on tuolla takana.
Eli meidän pitäisi jotenkin päästä nyt tästä liukuovestakin eroon. Kokeillaan kraanan kautta. Sieltä ei pääsekään mihinkään, siinä on vaan ton pumpun piuhat. Eli pitää jatkaa etsintöjä. Kämppä alkaa olemaan kuin pommin jäljiltä. Ja mä en kyllä oikeasti keksi, että miten tonne pääsee. Kaikki kuviteltavissa olevat ruuvit on irrotettu ja tuolla on vielä pari muoviosaa. Ne on liimalla kiinni, että sinne pitäisi murtautua. Nyt multa loppuu konstit kesken, että miten tonne pääsee. Ehkä joku siellä kotikatsomoissa tietää. Ilmeisesti se koko pömpeli pitäisi repiä sieltä irti, mutta se on liimattu paikalleen. Ja tässä on nyt kertonut aika pitkä lista asioita, joita varten tämä auto pitäisi viedä pajalle. Mutta se on käytännössä vähän hankala keissi, koska sit pitäisi olla joku tuomas mua sieltä takas ja on vähän vaikea ennakoida, että kauan siinä huollossa kestää. Sitten pitäisi olla joku yöpymispaikka. Ja myös niille ammattilaisille on vähän vaikea diagnosoida osaa noista vioista, esimerkiksi toi lämmitys, koska sitten se on tilanne, että no nyt se näköjään toimii, mutta eilen se ei toiminut, että koittakaa katsoa, jos te saisitte sen toimii aina. Ja mä en haluaisi jättää tätä mihinkään pariksi päiväksi makaa, koska mun koko elämä on tää hiton mopon sisällä. Ja sitten olisi myös kiva kuvaa teille videoita ja käydä välillä aina snoukkaamassa. Sitten kun töitäkin on 6 aamuna ja 4 iltana viikossa, niin saakeli. Mut autossa eläminen on säätöä. Varsinkin näin talvisin. Se nyt on vaan tosiasia, mikä pitää hyväksyä. Mut hei, puhutaan jostain muusta. Mä en saanut täksi viikoksi teille hyvää snoukkaklippiä, koska noi säät on ollut niin huonot, mutta huomiseksi on onneksi buukattu kuvauspäivä, niin seuraavaan video on tulossa. Sen sijaan mä haluan nyt mainostaa teille, että jos te haluatte nähdä enemmän mun snoukkasisältöä, niin kannattaa seuraa mua Instagramissa. Mulla on tapana, että aina kun mä menen rinteeseen, niin mä teen siitä semmoisen pienen 15 minuutin editin Instagramin storeihin. Mä voisin itse asiassa pari näyttää. Näissä on ikävä kyllä copyright-musaa, mainokset menee, mut menköö. Muun muassa tein tämmösen. Ja sitten tähän viimeisimpään mä oon erityisen tyytyväinen. Tässä on pieni tarina, jossa on alku, keskikohta ja loppu ja kuvat natsaa täydellisesti musiikkiin. Tämmönen. All aboard! Okay. Next stop, my basement. I'll meet you down there. There once was a saying that I used to say back in the day when I met Trey. I used to sit and goof on the phone with my friend Proof that if I went... Tuollaiset pienet 15 sekunnin editit on tosi terapeuttisia, koska ne on niin erilaisia kuin nämä mun normaalit videot. Mutta mä pääsen silti tekemään mun lempiasiaa, eli editoimaan videota musiikin tahtiin. Tube-videon tekemisessä on monta työvaihetta, mutta kuvan editointi musiikin tahtiin on niistä kaikkein siistein. Eli laittakaa mun Insta-seurantaa. Mä aika harvakseltaan laitan kuvia sinne, mutta niitä storeja tulee aina rinteestä. Mut joo, mä jotenkin visioin, että tässä mun jouluvideossa olisi ollut paljon enemmän valkoista lunta, mutta toi sää nyt on vaan ollut semmonen, että sinne ei ole mitään asiaa kameran kanssa. Katsotaan vielä pari kommenttia. ATC Boy Boy on kommentoinut, että oispa täälläkin lunta. Pirun kaunista siellä auringon alla lasketella. Onko se sun kaverin kanava minkä niminen, jos kävisin sitäkin kurkkaamassa? Eli kaverilla viitataan Reaa, jonka upeasta snoukkauksesta me saatiin viime videossa nauttia. Realle ikävä kyllä on Tube-kanavaa, mutta se päivittää tosi paljon Instaa. Sillä on parikin tiliä, johon tulee tosi paljon snoukkasisältöä. Kannattaa laittaa seurantaa. Mutta ei tosiaan kannata hämmentyä niistä sen teksteistä niissä videoissa, koska Rea on Israelista, eli sen äidinkieli on hebrea. Eli se teksti voi näyttää aika vieraalta. Sitten Iina Creates on kommentoinut edelliseen videoon, että tämä video oli jotenkin ihan hemmetin hyvä. Hyvä kerronta ja editointi ja jotenkin tosi monipuolinen. Odotan innolla sun seuraavaa videota. Hei, kiitti tosi paljon. Harmi, että nyt heti sen videon jälkeen tuli tämmönen puhuva pää-video. Ja huomenna onneksi hyvä ilma, niin mä pääsen taas kuvaan lumilautailuun sitä seuraavaa videoa. Ja nyt pakko heittää vastapalloa shoutoutti Iinalle, että käykää kattoo Iinan kanava, nimittäin siellä on kerronta ja editti kohillaan. Iinan kanavalla on ihan rikollisen vähän tilaajia siihen laatuun nähden, joten käykää kattoo kanava Iina Creates.
tosi luova ote videoiden tekemiseen. Ja luovaan otteeseen tähdätään täälläkin. Ensi jaksossa enemmän lumihankea ja snoukkausta. Sehän itse asiassa tulee ulos tammikuun 1. päivä, joten hyvät joulut, hyvät välipäivät, uuden vuoden odotukset. Tykkää videosta, jos tykkäät joulusta. Jouluterveisiä voi laittaa kommentteihin. Mulla on ollut tapana vastaa kaikkiin ja nähdään taas keskiviikkona.